vanha paikka Florida lämmössä. Miten on ensimmäinen vuosi NHL:ssä mennyt ja onko vastannut omia odotuksia? No, ei mulla oikeastaan mitään odotuksia tähän ollut tähän kauteen muuta kuin päästä joukkueeseen ja sitten kun joukkueeseen pääsin, niin yritin tietysti hankkia itselleni isompaa roolia, enemmän peliaikaa ja auttaa joukkuetta voittaa mahdollisimman paljon. Ensimmäiset luistimen piirrot Panterissa reeneissä, oliko minkälainen fiilis itselle? No, ehkä vähän semmoinen outo, mutta mahtava fiilis tietysti, että reeneihin tuun sortseissa ja sitten laitan vaan luistimet jalkaan ja menen jäälle. Vähän erilaista kuin Suomessa, mutta hyvin pääsin joukkueeseen mukaan ja tosi hyvät joukkuekaverit ja hyvä joukkuehenki niin auttaa aika paljon. Mitäs tuo oma peli on muuttunut Pohjois-Amerikassa pelatessa? En mä sitä oikeastaan yrittänyt muuttaa mitenkään. Kesällä yritin tehdä aika paljon hommia ton terävyyden ja nopeuden eteen. Pärjäisin täällä ja toi kaukalo on paljon pienempi ja kapeampi. Pitää asiat tehdä paljon nopeammin, mutta mun mielestä on kehittynyt siinä aika paljon ja pystyin pelaamaan tällä kaudella. Mennään vuosi taaksepäin, niin oliko ajatusta, että missä pisteessä sitä nyt ollaan, niin oliko ihan selkeänä mielessä? No, ehkä sen viimeisen pelin jälkeen tuli mieleen, että saattoi olla viimeinen peli Tapparassa, mutta en mä sitä hirveästi miettinyt. Tiesin, että jos mä kesällä teen tarpeeksi töitä, niin voi olla, että oli viimeinen peli Tapparassa, mutta sen suurempaa en miettinyt. Nyt täällä pääsee pelaamaan sitten noita lapsuuden idoleita vastaan, niin tuleeko katsottua kavereita ylöspäin pelissä tai pelin jälkeen? No, ei ainakaan pelin aikana eikä aloituksessa. Hieno tunnehän se on, kun menee vaikka Malkin tai Datsukia vastaan aloitukseen, mutta ei siinä mitään, en mä niitä yritä kunnioittaa jäälle. Ennen peliä, kun nähdään kokoonpanot, ketä meitä vastaan pelaa, niin kyllä sitten on ehkä semmoinen pienet kylmät väreet tulee, mutta ei sen suurempaa, että jäällä en yritä kunnioittaa ketään, vaan pelaan omaa peliä. Ja no, kenestä on Panterissa muodostunut sulle läheisimpiä ystäviä kautta kavereita? Ei mulla oikeastaan mitään parhaita kavereita ole, että kaikki on tosi hyviä ihmisiä ja pystyy olemaan kaikkien kanssa jään ulkopuolella ja hallilla. Mutta ehkä alkukaudesta enemmän ton Kulikovin ja Bergenheimin kanssa, kun kuitenkin puhuu samaa kieltä mitä mäkin, että oli vähän helpompaa. Mutta nyt kun on vähän enemmän oppinut tuota englantiakin, niin pystyy olemaan vähän enemmän muiden kanssa. Entäs sitten kun tulee joukkueita vastaan, jos on suomalaisia paljonkin, niin tuleeko huomioitua heitä jotenkin enemmän pelin aikana tai jäätyä jutulle sitten pelin jälkeen? No, tietysti se on hieno homma pelata suomalaisia vastaan. Että esimerkiksi Granlundin ja Määtän tiedän noista junnumaajoukkueista. Niitä vastaan ehkä vähän enemmän semmoinen parempi fiilis pelata, kun pelaa niitä vastaan, ketä tuntee. Mutta kyllä oli ihan mahtava fiilis pelata sitä Selännyttäkin vastaan ja Koivua. En mä hirveästi kenenkään juttele siellä, mutta ehkä moristetaan ja jatketaan peliä. Mites toi pukukoppihenki, että millaisia eroja on versus Tapparan koppielämä? No, se ei ehkä ole semmoista Ville Niemessä siellä kopissa, että kuka ei ole koko ajan äänessä, mutta on aika paljon semmoisia, jotka puhuu myös ennen peliä pelin aikana ja silleen, että mun mielestä aika hyvä joukkuehenki meillä on, ettei ole siitäkin. No mitäs fanit NHL:ssä, onko samanlaista vastaanottoa kuin Suomessa vai minkälaista? No, tietysti täällä ei ehkä ole ihan samanlainen ilmapiiri pelata kuin esimerkiksi Montrealissa, missä on joka peli täysi ja kauhea fiilis siellä hallissa, mutta kyllä mä tykkään pelata myös täällä. Tosi hieno halli ja tosi hyvät fanit. Minkäs siinä? Saako rauhassa kuinka kulkee täällä pitkin Floridan katuja? Täällä saa kyllä ihan rauhassa kulkea, ettei ole huomattu kuin 3 kertaa varmaan koko kauden aikana. No mitäs media? Media on varmasti erilaista kuin Suomessa. Miten medialta pääsee olemaan rauhassa?
täällä on mun mielestä aika hyvä media, että ne ei, niinku, ne ei sille hirveästi häiritte, että ne on vaan pelin aikana, tai ei pelin aikana, vaan ennen peliä kysyy pari kysymystä, ehkä pelin jälkeen ja reenin jälkeen, mutta ei ole mitään semmoisia suurempia. Enkä mä nyt sanoisin, että Suomessakaan mitään huonoja. No mites toi amerikan kieli, puhuttiin siitä aikaisemmin, niin onko se jo hallussa niin kuin ihan? No ei ehkä ihan 100%, mutta pikkuhiljaa kun mä varmaan ennen kuin lopetan täällä, niin opin sen englannin. No mitäs Panthersin pelit päättyy tänä vuonna runkosarjaan, että minkälaisia henkilökohtaisia tavoitteita on itselle seuraavan 3 vuoden episodille NHL:ssä? No tämä kausi oli ehkä semmoinen totuttelu, että tiedän mitä tulee olemaan ja mitä pitää kehittää ja missä olin hyvä, missä olin huono, niin sitä yritän ensi kaudella ainakin kehittää ja en mieti sen pidemmälle kuin kesää ja ensi kautta. Mennään vähän maajoukkueen elämään. Olympialaiset jäi vähän kesken, mutta oma sana olympialaisista. No, olen koko elämäni unelmoinut, katsonut niitä Torinon ja Vancouverin olympialaisia ja unelmoinut, että toivottavasti joskus pääsisin pelaamaan siihen. Et nyt pääsin ja nautin joka sekunnista jäällä ja jään ulkopuolella ja se ilmapiiri, mikä oli siellä, niin en ole ennen semmoista kokenut koskaan. Et se oli tosi hienosti hoidettu kaikki hommat siellä, että oli turvallista ja kaikki oli uutta ja tietysti ruokakin oli hyvä. Mitäs kokemuksena varmasti oli vertaansa vailla, mutta mikä oli hienointa niin kuin kauttaaltaan koko reissussa? No ehkä se, että pääsi pelaamaan niin hyvien pelaajien kanssa kuin Granlundin ja Selänneen. En tiedä, olisinko koskaan voinut uskoa, että pelaisin Selänteen kanssa, mutta nyt pelasin ja muistan sen koko loppuelämäni, että se oli aivan mahtava kokemus. Henkilökohtaisesti minkälainen tunne oli, kun Erkka soitti? En olisi ehkä odottanut sitä just siihen kohtaan, mutta oli hyvä tunne ja heti nousi fiilis. Tiesin, että pääsee joukkueeseen ja itseluottamus nousi ehkä seuraaviin peleihin. Oli tietysti mahtava homma, että pääsee joukkueeseen. No, keväällä on MM-kisat Valko-Venäjällä. Minkälaisia ajatuksia herättää, kiinnostaako ja miten, antaako kinttu myöten? No tietysti totta kai kiinnostaa. Aina kun voi, niin haluan edustaa Suomen maajoukkuetta, mutta se nähdään sitten vähän myöhemmin, että antaako jalka periksi. No, minkälaisia henkilökohtaisia tavoitteita on maajoukkueen suhteen itsellesi? No pelata niin monet olympialaiset kuin voi pelata ja MM-kisat. Ja ehkä voittaa tämän suurtakin. Kotoiseen SM-liigaan, taikka liigaan nykyään, kuinka paljon on tullut seurattua liigan touhuja? No, just tuossa pari minuuttia sitten katsoin tuon sarjataulukon ja uudelleen, vaikka tiesin, että Tapparan toisena ja kaikki asiat on hyviä. Ja tavallaan ne tärkeimmät pelit, niin sinne pitää keskittyä ja uskon, että pääsevät pitkälle, ellei jopa voita kultaa. Paljonko tulee oltua yhteydessä Suomeen vanhoihin pelikavereihin? Haapalaan on aika paljon yhteydessä. Ollaan tosi hyviä kavereita jo lapsuusvuosilta ja Villen kanssa jonkun verran ja sitten Toijasen Marko. Puhutaan aika paljon ja tsempataan toisiamme. No kesällä olit vielä Tapparan kanssa reeneissä mukana, että miten toi liigan reenaus eroaa NHL-reenauksesta? No totta kai niitä eroja on, mutta kovaa mennään molemmissa ja puistellaan paljon ja täällä on ehkä vähän suoraviivaisempaa peliä, niin ei ehkä vedetä niin paljon mitään syöttäreinejä ja vedetään vaan suoraan maalille. No otetaan Tapparasta muutama sana. Tapparan runkosarja on ollut varsin mallikas. Minkä verran on ollut Tappara edesottamukset mielessä ja mukana? No tiedän aina, että tänään on Tapparalla peli ja
seuraan niin paljon kuin voin tuosta tulospalvelusta, vaikka se ei tällä kaudella ollut mikään mitenkään kunnossa, mutta silti näkyy, että paljon peli päättyy ja silleen, että on tosi onnellinen, että niillä menee hyvin ja niillä on mahdollisuudet kultaa. Ollin palolla voitti liigan maalikuninkuuden. Uskoitko tällaiseen asiaan kuinka paljon ennen kauden alkuun? Tiesin, että se on kehittynyt varmaan 3 kertaa paremmaksi pelaajaksi tässä viimeisen 2 vuoden aikana, että en oikeastaan ole hirveästi yllättynyt. No mitäs Popa on tehnyt yhden musiikki- tai kiekkoaiheisen kappaleen, on varmaan kuullut kyseessä. Joo, on kuullut, että mun mielestä ihan hyvä. Mutta ei kuitenkaan kannata kiekko-ammattilaisuutta vaihtaa tuohon musiikkipuolelle. No en mä ehkä sen yhden biisin takia, että jos sillä tulisi muutama lisää, niin siitä ehkä voisi harkita. Tai no, ei varmaan enää, kun se uutti normaalikin. No Tampereelta on yllättävän moni lähtenyt lomalle Floridaan viimeisen 1,5 vuoden aikana. Että onko minkäänlaista visioa, minkä takia näin on? En mä tiedä yhtään, että kai niitä aurinko kiinnostaa ja välillä mukava käydä rannallakin ja täällä on tosi hyvä sää ja hyvät oltavat, että mikä ettei. No mitäs Pohjois-Amerikassa sulla on komea auto, millä kurvaillaan, että mitäs kun Suomeen tullaan kyläilemään, niin pahtaako mopoauto pitkin Tampereen puistoteitä? Ei, eiköhän se mopoauto ole jäänyt, että en mä siihen enää kehtaa mennä. En mä varmaan edes mahu sinne enää. Mitä tulee ensimmäisenä mieleen sanoista NHL? Elämäni unelma ja nyt pelaan täällä ja varmaan Stanley Cup. Florida Panthers. Kohta lähes sama asia kuin Tappara. Teemu Selänne. Elävä legenda. Sauna. Sitä on vähän niinkö... Tappara. Sydän. Ville Nieminen. Tää oli paha. Varmaan yksi, kuka on vaikuttanut kaikista eniten mun niinku ura, yksi niistä. Tapparan playoff kevät 2014. Ei mulla muuta mielessä kuin kulta. Alexander Barkov vuonna 2019. En ole miettinyt niin pitkälle vielä, mutta toivottavasti mulla on olympiakulta kaulassa ja nostelin Stanley Cupin. Mä muistan sen Sassan passin, sen talven ja sen Palolan hassin.